video myöhemmin. Niin. Koska sä pystyt ottamaan tämän kaiken videolle ja sitten laittaa sen sinne. Ja. Det där, hej alla barn, nu blir det barnprogram. Det där, nu är grejen den att Smedsilla on ilmoitusluontoinen asia. En mitä luultavimmin saa striimiä aikaiseksi, koska pitää olla 50 tilaajaa. Mutta mä palaan teille asiaan videon muodossa ja katsotaan, että ehkä Instagram-tilin Krookli kautta, mutta se on vielä pimenon peitossa. Mä oon hyvin pahoillani. Video myöhemmin. Niin. Koska sä pystyt ottamaan tämän kaiken videolle ja sitten laittaa sen sinne. Joo. Det där, hej alla barn, nu blir det barnprogram. Det där, nu är grejen den att Smedsilla on ilmoitusluontoinen asia. En mitä luultavimmin saa striimiä aikaiseksi, koska pitää olla 50 tilaajaa. Mutta mä palaan teille asiaan videon muodossa ja katsotaan, että ehkä Instagram-tilin Krookli kautta, mutta se on vielä pimenon peitossa. Mä oon hyvin pahoillani.